Östermaalla takaisin tehtiin diili, että pitäisi soittaa Tavastialle. Promottori sanoi, että artisti maksaa. Tulee hyvälliksi. Kyllä. Käännös vähän toistepäin, että nähdään miten pitkä tukka sulla on. Upeet. Just näin. Sä oot liian lähellä. Karilla on mun tuleva tukka. Mulle tulee tommonen tukka. Nyt käännä vähän selkä tännepäin, nähdään miten hieno se on. Ai, kun se on upea. Just. No, olisi 10 paljon vähän. Kuten huomaat, ihan kipeä ihminen.